Mikä huoli tää on? Ei täällä ole piilopaikkoja. Ei tässä huoneessa ole vittu piilopaikkoja. No mitä aju, mihin mä menen? Tässäkään huoneessa ei ole piilopaikka. Mä laitan tällekin nää batterit. Missä huoneessa on piilopaikkoja? Missä mä näin niitä? Olis tässä. Tästä tais olla. Ei ollu vittu! Saatana! Tänne sä ainakaan viimeksi tullut.